Moi! Mä olen iloinen, kun mä voin kertoa, että mä olen aloittanut uuden kielen opiskelun. Mä kerron myöhemmin tällä videolla, mikä kieli se on, jos jotakuta kiinnostaa. Mutta mä ajattelin, että joitain voisi myös kiinnostaa, että minkälaisia tekniikoita mä käytän tämän kielen opiskeluun ja miten mä luon tunnesiteen tähän kieleen niin, että mulla on enemmän opiskeluintoa. Mulla on yli 10 vuotta kokemusta kielen opiskelusta. Mä olen melkein päivittäin nämä 10 vuotta opiskellut jotain kieltä. Mä puhun 5 kieltä, mukaan lukien mun äidinkieli suomi. Mä en puhu näitä kaikkia kieliä super sujuvasti, mutta kaikilla näillä kielillä mä pystyn käymään ainakin jonkinlaisia pidempiä keskusteluja kahdestaan jonkun kanssa. Vaikka mulla onkin jo suht paljon kokemusta, niin mä otan mielelläni vastaan kommentteja ja palautetta. Mä itsekin silloin tällöin kokeilen uusia kielenopiskelutekniikoita. Nyt kun mulla on jo aika paljon kokemusta kielen opiskelusta, niin tää homma on aika rentoa. Mä tiedän aika hyvin, miten mun aivot toimii ja mulla on semmoinen luottamus, että mä opin tämän kielen kyllä ennemmin tai myöhemmin. Se auttaa, että mä kuuntelen aika paljon tätä kieltä ja mä kirjoitan jonkin verran myös ylös hyödyllisiä lauseita. Varsinkin alkuvaiheessa on tärkeää kuunnella paljon vierasta kieltä, että tottuu sen äänteisiin ja melodiaan. Tuossa aikaisemmin mä mainitsin tunnesiteen kieleen, ja se voi kuulostaa ehkä vähän huuhaalta tai turhalta. Joitain ihmisiä ehkä kiinnostaa enemmän opiskelutekniikat, mutta totuus on se, että mielihyvä ja kipu ohjaa meidän toimintaa aika paljon. Me joskus ajatellaan, että me ollaan tosi kehittyneitä olentoja, jotka jos ne päättää jotain, niin se tapahtuu. Mutta mä sanoisin, että meidän pitää tavallaan suojella meidän tunneyhteyttä tähän kieleen. Mulla oli esimerkiksi hiljattain voimakas flunssa, ja mä en halunnut, että se huono olo yhdistyy tähän uuteen kieleen, jota mä opiskelen, joten mä en opiskellut melkein ollenkaan sen flunssan aikana. Vielä yksi juttu tuosta tunneyhteydestä. Jos sä olet ihminen, joka ei nauti kielen opiskelusta niin paljon, niin mun mielestä on hyvä muistaa, että se nautinto voi hyvin tulla myöhemmin, kun kehittyy jossain asiassa, kun oppii uusia opiskelutekniikoita, joita mä jaan tässä kanavalla myös, niin se antaa itsevarmuutta ja opiskeluintoa, kun huomaa, että kieltä alkaa oppimaan nopeammin ja nopeammin. Se tuntuu hyvältä. Niin, ja nyt mä paljastan, mitä kieltä mä opiskelen. Mä opiskelen tällä hetkellä ukrainan kieltä. Joku voi kysyä, että miksi Ukrainaa? Ja se on tärkeä kysymys. Kokenut kielenopiskelija Luca Lampariello, jonka kirjan mä luin hiljattain, niin hän suosittelee itse asiassa kirjoittamaan kokonaisen paperin, jossa kertoo itselleen, että miksi opiskelee tätä kieltä, mitkä asiat innostaa sua ja mitä asioita haluaa tehdä sillä kielellä tulevaisuudessa. Hän suosittelee konkreettisesti päättämään, missä haluaa matkustaa, mistä asioista haluaa jutella äidinkielisten
puhujien kanssa. No mä voisin lyhyesti kertoa, mitkä asiat innostaa mua ukrainan kielen opiskelussa. Ukrainan kulttuuri on mun mielestä aika mielenkiintoinen. Siinä on joitain yhteisiä piirteitä mun kotimaan Suomen kanssa ja joitain tietenkin mielenkiintoisia eroja. Ja vaikka tämä maa Ukraina onkin aika vaikeassa tilanteessa tällä hetkellä, niin mä silti uskon, että se nousee kyllä tulevaisuudessa. Ja se on yhä todella iso valtio. Kielen opiskelu helpottaa kulttuurin ymmärtämistä. Mulla on ukrainalainen ystävä, joka asui ennen täällä. Mä tein hänen kanssaan haastattelun myös ja mä laitan linkin tuohon videon kuvauskenttään. Tänne Suomeen on muuttanut merkittävä määrä ukrainalaisia. Osa niistä ukrainalaisista ei vielä osaa suomea eikä englantia. Ja mä voin kommunikoida heidän kanssa venäjäksi. Mun käsittääkseni ainakin melkein kaikki ukrainalaiset kuulemma ymmärtää venäjää, mutta mä mieluummin haluaisin puhua ukrainaa heidän kanssaan. Se on tapa osoittaa myös kunnioitusta heidän kulttuuria kohtaan. Ja mä haluan matkustaa sinne sitten, kun siellä on taas rauha. Mä olen kielin nörtti, niin mua kiinnostaa myös nähdä, minkälainen kieli se on. Niin kuin mä sanoin, mä osaan jo venäjää ja se auttaa jonkin verran, vaikka siinä on myös suuria eroja. Mutta mun mielestä kielen opiskelussa tulee vähän samanlainen olo, kun tutkisi Tolkienin fantasiamaailmaa. Miten mä opiskelen ukrainaa? Mä käytän Link-sivustoa. Ennen mä olisin ostanut monta kirjaa ja olisin ladannut monta appia, mutta mun mielestä on parempi, että on ainakin aluksi vain 1 tai 2 resurssia. Joillekin voi toimia ahmia erilaisia kirjoja ja tutkia niitä, mutta mun kokemus on se, että jos mulla on tosi paljon vaihtoehtoja heti aluksi, niin siinä vähän hämmentyy. Aina ei oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Ja on parempi, jos on selkeä rutiini, että nyt muutaman kuukauden ajan mä todennäköisesti vaan joka päivä käytän tätä 1 tai 2 resurssia. Jos ei ole selkeyttä, miten opiskelee, niin on mahdollista, että se opiskelu vähän unohtuu. Selkeys antaa hyvää oloa myös. Mutta niin, mä voisin kertoa vähän tuosta Link-sivustosta. Siellä on suuri kokoelma tekstejä ja luonnollisia keskusteluja. Ja kaikkia niitä voi myös kuunnella. Eli mä voin sekä lukea että kuunnella, mikä on mun mielestä tosi tärkeä asia, koska mä en ole vielä tottunut ukrainan ääntämiseen. Yleensä mä käyttäisin oppikirjaa tässä vaiheessa, jossa selitetään kielen peruskielioppi, mutta kun mä osaan venäjää jo, niin se auttaa aika paljon. Se peruskielioppi on aika samanlainen. On joitain tärkeitä eroja myös, mutta mä uskon, että mä voin linkistä vain lukea ja kuunnella monenlaisia tekstejä ja sillä tavalla mä kerään perussanastoa ja hyödyllisiä lauseita. Link-sivustolla ja
sen appissa on aika mielenkiintoisia ominaisuuksia. Esimerkiksi kun painaa jotain sanaa, niin se näyttää heti sen sanan merkityksen. Mutta joo, jos joku haluaa käyttää oppikirjaa alkeiden opiskeluun, niin mä haluan tässä kohtaa suositella Assimil-oppikirjavalmistajaa. Heillä on tosi laadukkaita oppikirjoja. Mutta valitettavasti Assimil ei opeta Ukrainaa, tai se opettaa sitä, mutta ranskan kielen kautta. Mun mielestä on tärkeää opiskella joka päivä, tai ainakin melkein joka päivä, koska me tarvitaan aika suuri määrä sanoja ja lauseita, jos me halutaan puhua sitä edes jollain tasolla. Kun mä opiskelen, niin mä välillä kirjoitan ylös myös hyödyllisiä lauseita mun muistivihkoon. Mä laitan toiselle puolelle vihkoa semmosia erityisen hyödyllisiä lauseita, tämmöisiä ilmauksia kuten mä olen varma, että ja toisaalta ja täytyy myöntää, että. Ja tätä listaa mä kertaan vähän useammin kuin niitä muita muistiinpanoja. Mutta joo, muilla videoilla mä kerron muista opiskelutekniikoista. Mä lopetan tässä kohtaa, ettei tästä tule hirveän pitkää videota. Mutta mua kiinnostaa tosiaan myös kuulla, että millä tavalla sä tykkäät opiskella vieraan kielen alkeita, niin kirjoita ihmeessä sun vinkkejä tuohon kommenttikenttään. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan. Nähdään taas. Jakakaa ihmeessä tätä videota niille, joita tämä voi kiinnostaa. Moikka!